Jos et sä tiedä tai keksi, että minkälaisia mainoksia sä tekisit sun yritykselle, niin tässä on yksi vinkki, mikä voi auttaa sua. Ja tässä tulee myös ilmi, että kuin tyhmiä päätöksiä mäkin olen joskus tehnyt, ja todennäköisesti kaikki yrityksen omistajat. Ja siis mulla oli semmonen mainoskampanja, millä mä sain liidejä alle euron hintaa. Ja mä pyöritin sitä jonkun aikaa, ja mä sain sitä hyviä liidejä ja asiakkaita ja näin, mutta sitten jostain syystä mä vaan laitoin sen kampanjan pois päältä. Ja monesti tapahtuu silleen, että sä vaan kyllästyt johonkin asioihin, mikä toimii myös hyvin. Mutta se juttu onkin nyt tässä se, että katsot kaikkia sun edellisiä mainoskampanjoita, mainoksia, kaikkia tapoja, millä sä oot hankkinut asiakkaita sun yritykselle. Ja katsot niistä, että mikä niistä on oikeasti tuottanut niin hyviä tuloksia. Ja sä monesti huomaat, että kun sä testaat niitä uudelleen, niin ne toimii oikeasti niin tosi hyvin. Mulla on sama juttu, että mä oon joskus lopettanut jonkun esim. Mainoskampanjan pyörittämisen. Mä oon laittanut uudestaan sen jollakin pienellä twistillä pyörimään. Ja mä oon saanut oikeasti niin tosi hyviä, ellei jopa parempia tuloksia, kuin mä oon sillä ennen saanut. Ai niin, ja mun pitää myydä tässä videon lopussa vielä jotakin sulle, niin mene tuolta profiilin linkistä tuonne meidän ilmaiseen uutiskirjaseen, liity sinne ja saat tällaisia samanlaisia vinkkejä sieltä täysin ilmatteeksi. Mutta joo, ei mulla muuta. Moro!